Onpa niin mukava tulla taas olla täällä kotiseurakunnassa mukana ja puhumassa. Olin tässä välillä tammikuussa vähän muuallakin puhumassa ja sitten on ollut näitä vapaakirkonkin vastuita vähän muualla päin. Sen takia välillä sitten ollut pois tässä, en siis laiskotellut, mutta vähän muuallekin vienyt Herran sanaa sitten näinä sunnuntaina, mutta kyllä koti on aina koti, eikö niin? Kyllä kotona on aina niin ihanaa ja mukava tulla ja olla ja niin tänäänkin tässäkin kokouksessa. Ja tänään aamulla tuossa heräsin ennen 9 ja sitten kokeilin vähän niskoja, että on niin outo olo vähän ja sitten huomasin, että alkaa vähän niin kuin oksettaakin ja kaikkea tällaista tajusin tällaiset, kun mulla aina joskus on tämmöistä migreeniä ja niin sitten tänään oli sitten todella ja tajusin, että voi ei, tulee pitkä päivä ja niin minä tuossa 9-2 sitten pimeässä vessassa siellä lattialla olin ja odottelin, että mitenköhän käy tänään kokouksen, mutta sitten meillä on sellainen pieni ja tiivis rukousrinki ja sitten ajattelin siinä kahden maissa tosiaan, että piti tehdä päätös, että pyytääkö jotakuta puhumaan vai lähteäkö nyt sitten tänään kokeilemaan itsekin tänne. Ja jotenkin sitten ajattelin senkin takia, kun on pois, että ollut, että haluaisin niin kovasti tulla. Ja niin sitten lähetin vähän rukouspyyntöjä ja lähdin sitten uskossa tänne kirkolle päin ajelemaan ja äitini yleensä muuten terveisiä sinne, niin aina toivoo, että minä saarnaisin sillain niin kuin oikein rauhallisesti ja hiljas. Semmoiseen olisin vähän sellainen, niin kuin papillisesti puhuisin sillain hiljaa ja kultivoituneesti ja rauhallisesti näin. Ja minä sitten kerkesin jo hänelle sanomaan puhelimessa, että tänään tuo sun toivees vihdoinkin toteutuu, kunnes ajoin tänne kirkolle päin. Lähdin tosiaan uskossa liikkeelle ja hiihtämään vähän tänne kirkolle päin. Ja yhtäkkiä voitaisiin vaikka mennä paikkaa katsomaan. Ajoin tuosta linnan siltaa yli ja mustat aurinkolasitkin päässä, vaikka talvella ollaan. Ja ajelin siitä tuli, niin yhtäkkiä koin, kuinka minä ajattelin, että nyt ne varmaan siellä äiti ja sisko, niin ne keskenään, niiden on pakko rukoilla, kun yhtäkkiä koin oikein, että sellainen voimavirta alkoi tulemaan tuossa. Ja ajelin siihen, voisi näyttää oikein renkaan jäljet, missä kohdassa se tapahtui, ja maisema oikein aukeni, ja minä yhtäkkiä oikein niin kuin virvotuin ja täytyin pyhällä hengellä, ajattelin, että hienoa lähteä tänään kokoukseen tänne ja ei tietoakaan enää tällaisista maallisista murheista siinä, että rukouksessa on voima tänäkin päivänä. Ja niin minä sieltä elvyin ja lähdin liikkeelle ja kiitos Herralle. Rukoilla kannattaa aina, rukouksessa on voimaa ja se vaikuttaa ja toimii tänäänkin. No niin, se siitä rauhallisuudesta, minähän tiesin tämän. Mutta tässä täytyy syyttää väkeviä ja palavia esirukoilijoita, että tietysti jos ei rukoile, niin mitä ei tapahdukaan, mutta mitä palavammin me rukoilemme, niin sitä palavammin sitten Herra toimii. Noustaanko yhdessä ylös ja kuunnellaan tämä teksti, mikä oikeastaan vähän liittyykin tähän alkusanoihin. Markuksen evankeliumin 6. luvusta ja sieltä jakeesta 45 jakeeseen 52. Ja kohta hän vaati opetuslapsiansa astumaan venheeseen ja kulkemaan edeltä toiselle rannalle Betsaidaan, sillä aikaa kun hän laski kansan luotansa. Ja sanottua heille jäähyväiset hän meni pois vuorelle rukoilemaan. Ja kun ilta tuli, oli venhe keskellä järveä ja hän oli yksinään maalla. Ja kun hän näki heidän soutaessaan olevan hädässä, sillä tuuli oli heille vastainen, tuli hän 4. yövartion vaiheella heidän luoksensa kävellen järven päällä ja aikoi kulkea heidän ohitsensa.
Mutta nähdessään hänen kävelevän järven päällä he luulivat häntä aaveeksi ja rupesivat huutamaan, sillä kaikki näkivät hänet ja peljästyivät. Mutta heti hän puhutteli heitä ja sanoi heille, olkaa turvallisella mielellä, minä se olen, älkää peljätkö. Ja hän astui venheeseen heidän tykönsä ja tuuli asettui. Niin he hämmästyivät ylen suuresti sydämessään, sillä he eivät olleet noista leivistäkään päässeet ymmärrykseen, vaan heidän sydämensä oli paatunut. Rakas Jeesus, kiitos siitä, että saamme olla sanasi edessä ja pyydämme sitä, että sinä voisit pyhän henkesi kautta avata meille, Herra, sinun sanasi ja kirjoituksia ja kaikkia niitä esimerkkejä, jotka Raamattuun on jätetty meille, jotka kuljemme myöhemmin tätä samaa tietä. Mutta Herra, sinä haluat samaa tietä kuljettaa ja opettaa meitä. Ja Herra, kiitos siitä, että saan oikein rukoilla, että aukaise meidän sydämemme, Herra Jeesus, tänään sinun puoleesi. Jeesuksen nimessä. Aamen. Istukaa. Raamattu sanoi, että Jeesus vaati opetuslapsiansa lähtemään tälle järven yli menevälle matkalle. Oli ollut viikonloppuna valtavat raamattutunnit siellä vuorella. Vuorisaarna oli juuri tuossa aikaisemmin puhuttu. Oliko Jeesus sitten jo kyllästynyt opetuslasten seuraan, että hän ajatteli, että menkääpä te yksin veneellä, minä jään vähän tänne omaa rauhaa ja kaipaa hiljaisuutta. No, näin ei kuitenkaan ollut, vaan tällä oli joku tarkoitus ja merkitys, miksi Jeesus lähetti opetuslapset menemään järven yli soutaen. Ja se syy oli se, että he pääsisivät tuntemaan Jeesuksen syvemmin, kokonaisvaltaisemmin ja oppisivat tuntemaan hänen herrautensa kaikissa elämän olosuhteissa. Niin kuin sanoin, tuossa edellä Jeesus oli pitänyt vuorisaarnan. Opetuslapset olivat saaneet olla maailman parhaiden raamattutuntien kuulolla koko viikon lopun ajan. Jeesus oli pitänyt nämä vuorisaarnan, maailman kaikkien aikojen parhaimman puheen, mitä on koskaan pidetty. He saivat nähdä, kuinka tuhansia ihmisiä ruokittiin. Jeesus piti huolta heistä. He näkivät valtavan Jumalan ihmeen, ruokkimisihmeen. Mutta silti Raamattu sanoo hämmästyttävän asian, kun Jeesus sitten näyttäytyy tai heidän silmänsä avautuvat Jeesuksen puoleen. Niin tässä sanottiin näin jakeessa 52, kun he eivät olleet päässeet niistä leivistäkään ymmärrykseen, vaan heidän sydämensä oli paatunut. Sydämen tila ja sydän on tärkein asia Jeesukselle. Raamattu sanoo, yli kaiken varjeltavan varjele sydämesi, sillä sieltä elämä lähtee. Tänäkin päivänä tärkein asia, mistä Jeesus on kiinnostunut meidän elämässämme, on se, että millainen meidän sydämemme tila on. Sydämen tila ei käy ilmi seurakunnan keskellä. Seurakunnassa meidän todellinen sydämemme tila ei käy ilmi, koska on helppo tulla seurakunnan tilaisuuksiin. On mahtava tulla kuulemaan hyvää Jumalan sanaa. Olla raamattutuntien ääressä. Meidän sydämemme virvoittuu. Meidän sydämemme tilaa ei edes koetella silloin, kun Jumala pitää meistä hyvää huolta. Ajatellaan vaikka, että olisi hyvät kokoukset ja sitten lähdemme kotiin ja mietimme, että miten sähkölaskun saisi maksettua. Ja
sitten ihmeen kautta me huomaamme, että tilillä on rahaa ja me voimme nyt vähän tähän päivään käännettynä, saimme sen maksettua. Kiitos Herralle. Mahtavat kokoukset ja Jumala pitää huolta. Meidän sydämemme tila ei käy ilmi hyvinä päivinä ja hyvissä tilanteissa. Meidän sydämemme tila, siis aito tila ja se aito oikea sydämen tila käy ilmi arjen elämän koetuksissa. Meidän aito hengellinen tilamme, meidän sydämemme tila käy ilmi arjen elämän koetuksissa. Jeesuksen tahto ei ole se, että hän jotenkin saisi näytettyä, että meidän sydämemme olisi paatunut. Eihän se välttämättä ole. Jumalan tahto on se, että se ei olisi paatunut. Mutta jos me huomaamme, että koetuksen hetkissä me emme näe Jeesusta meidän elämässämme elävänä ja voimallisena, niin Jeesus tahtoo parantaa meidän sydämemme. Niin, että nimenomaan siellä, missä sen on tarkoitus kestää koetukset, niin se kestäisi koetukset ja näkisi Jeesuksen. Jeesus haluaa aina parantaa meidän sydäntämme ja viedä sitä eteenpäin. Jeesuksen tarkoitus käy ilmi täällä Matteus 13 ja 15 siinä jakeen lopussa. Sanotaan realistisesti näin, sillä paatunut on tämän kansan sydän, korvillaan he työläästi kuulevat, ja silmänsä he ovat ummistaneet, etteivät he näkisi silmillään, eivät kuulisi korvillaan, eivät ymmärtäisi sydämellään, eivätkä kääntyisi, ja etten minä heitä parantaisi. Siis Jeesuksen tarkoitushan on parantaa meidän sydämemme, niin että sydämen silmillä me näkisimme, sydämen korvilla me kuulisimme, sydämen aivoilla me ymmärtäisimme tai tajuaisimme tilanteet, että Jeesus on meidän kanssamme ja auttaa meitä jokaisen elämämme tilanteessa. Me varmasti joudumme jokainen, minäkin, me kaikki joudumme arjen elämässä tilanteisiin, jossa meidän aito sydämemme tila Jeesukseen paljastuu. Onko se paatunut niin, että me huomaa Jumalan huolenpitoa ja apua arjen keskellä? Ja ole tietoisia ja ymmärrä sydämellään, että Jeesus on meidän kanssamme ja kulkee meidän kanssamme jokaisena päivänä maailman loppuun saakka. Herra haluaisi, että meillä kaikilla olisi tällainen herkkä sydän. Kun me uskoon tulemme, niin Raamattuhan sanoo, että Herra ottaa pois kivisydämen meidän vertauskuvallisesti meidän sisimmästämme ja antaa meille lihasydämen. Ja tämän lihasydämen on Jumalan koulussa ja Jumalan tiellä tarkoitus tulla herkemmäksi päivä päivältä kuulemaan Jumalan äänen. Ei niin, että silloin uskoon tulon hetkessä me tajusimme, että Jeesus elää, hän on pelastanut meidät, hän kulkee meidän kanssamme, vaan niin, että me jokaisena päivänä tajuaisimme, ymmärtäisimme, kuulisimme ja näkisimme, että Jeesus on meidän kanssamme. Sekä Jumalan työ, Pyhän Hengen työ meidän sisimmässämme, jossa me tulemme herkäksi Jumalan äänen kuulemiselle, se tapahtuu askel kerrallaan meidän kohdallamme, siis tähän suuntaan. Ja taas paatuminen tapahtuu myöskin pala kerrallaan ihmisen sydämessä. Jos me näemme jonkun vaikka tunnetun
Jumalan ihmisen lankeamuksen johonkin syntiin, niin onko tämä lankeamus tapahtunut jotenkin yhtäkkiä ja vahingossa? Lankeamuksen juuret tapahtuvat päivittäisten hiljaisten valintojen seurauksena ja tulevat julki jossain vaiheessa. Olkoonpa mikä tahansa asia, riippuvuus meidän elämässämme, alkoholistinkin kohdalla tämä riippuvuus, se ei tapahdu yhtenä päivänä ja jostakusta tulee vahingossa alkoholisti, vaan se tapahtuu siellä aivan kuin jossakin on sen alku ollut jonain päivänä ja sitten aivan kuin siitä joka päiväisten valintojen seurauksena sydän alkaa pikkuhiljaa paatumaan ja eräänä päivänä ihminen huomaa ja tajuaa sydämessä, minä olen riippuvainen tästä asiasta. Niin myöskin muut asiat, joku nettiporno tänä päivänä, joka on oikein vitsaus. Ei tällainen riippuvuus siihenkään synny yhden päivän aikana, vaan se syntyy ensinnä piilossa, tehdään valinta ja pikkuhiljaa sydän alkaa kerta toisensa jälkeen kovettumaan ja paatumaan niin, että sitten ihminen jossain vaiheessa huomaa ja tajuaa, että minun sydämeni on paatunut. Tuo sana paatumus merkitsee kovettumista, paksuuntumista ja turtumista. Se ei tietenkään ole Jumalan tahto meidän kenenkään kohdalla. Mutta jotenkin on tämä aihe aivan kuin sellaisena polttavana aiheena mielessä, ettei kenenkään sydän olisi paatunut. Hebrealaiskirje 4:3-12 sanoo näin, katsokaa veljet, ettei vain kenelläkään teistä ole paha, epäuskoinen sydän, niin että hän luopuu elävästä Jumalasta, vaan kehoittakaa toisianne joka päivä niin kauan kuin sanotaan tänä päivänä, ettei kukaan teistä synnin pettämänä paatuisi. Kukaan meistä ei voi sanoa, että me olisimme immuuneja vihollisen vaikutukselle. Raamattu päinvastoin sanoo, joka luulee seisovansa, katsokoon, ettei lankea. Ettei kenenkään sydän synnin pettämänä paatuisi. Siksi Raamattu kehoittaa meitä tutkimaan ja koettelemaan meidän sydämemme tilaa. Ja mihinkä suuntaan se on menossa? Roomalaiskirjeen 12. luvussa ja jakeessa 2 sanotaan näin. Älkää mukautuko tämän maailmanajan mukaan, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta tutkijaksenne, mikä on Jumalan tahto, mikä hyvää ja otollista ja täydellistä. Meidän hengellinen elämämme, meidän uskon elämämme suunta ei koskaan ole tällä tavalla aivan kuin stabiilissa tilassa. Vaikka me voisimme joskus luulla, että tämä ei liiku tästä oikeaan eikä vasempaan, ei mene eteen eikä mene taaksepäin, mutta Raamatun mukaan meidän sydämemme menee joko niin, että se mukautuu tämän maailmanajan mukaan, jolloin tapahtuu sitä, että sydän pikkuhiljaa paksuuntuu tai kovettuu. Tai sitten käy niin kuin Raamattu sanoo tässä, että älkää mukautuko. Älkää antako päivittäisten hiljaisten valintojen pikkuhiljaa mukauttako sydäntänne tämän maailmanajan menon mukaan. Ja mitä tämän maailman henki sanoo, tämän maailman vesitetyt arvot sanovat, älkää mukautuko niiden mukaan. Vaan Raamattu sanoo, muuttukaa mielen uudistuksen kautta
tutkiaksenne, mikä on Jumalan tahto, mikä hyvää, otollista ja täydellistä. On vihollisen ajatus, että meidän uskonelämämme ei menisi kumpaankaan suuntaan. Oliko se Sefanian kirja vai minkä kirjan alussa sanotaan näin, minä rankaisen ne miehet, jotka makaavat pohjasakkansa päällä ja sanovat sydämessään, ei Herra tee hyvää eikä pahaa. Koskaan todella meidän sydämemme tila ei ole tällainen, vaan se menee mukautumisen tai muuttumisen niin kuin kohti siellä arjessa, salaisuudessa, hiljaisuudessa, päivittäisten valintojen seurauksena. Ja siksi on tärkeää uudistua uskossa. Viime raamattotunnilla pidin siitä aiheesta raamattotunnin hengellinen uudistuminen. Ja silloin kun ihmisen hengellinen elämä menee uudistumisessa, niin silloin se päivä päivältä uudistuu ja herkistyy, tulee näkeväksi, kuulevaksi ja ymmärtäväksi. Ja se on se, mitä Jumala tahtoo, mihin suuntaan Jumala tahtoo meidän sydäntämme viedä. Ettemme todella tällä tavalla mukautuisi, vaan muuttuisimme mielen uudistuksen kautta tutkiaksemme, mikä on Jumalan tahto, mikä hyvää, otollista ja täydellistä. Siksi meidän tulee olla herkkä Jumalan sanan ja hengen vaikutukselle. Eilen oli Alfa-kurssin Pyhän Hengen päivä täällä kirkolla ja on hyvä päästä sisälle Jumalan pyhiin salaisuuksiin ja päästä Pyhän Hengen alueellakin eteenpäin, että Jumala saa todella vallata ja täyttää meidän sydäntämme hänen hengellään ja sitäkin kautta me pääsemme sydämessämme eteenpäin ja opimme tuntemaan Herraa paremmin. Siellä toisen korinttolaiskirjeen 3. luku ja jae 18 sanotaan näin, me jotka peittämättömin silmin katselemme Herran kasvojen kirkkautta kuin kuvastimesta, muutumme saman kuvan kaltaiseksi kirkkaudesta kirkkauteen, niin kuin muuttaa Herra, joka on henki. Mutta katselemmeko me Herran kasvojen kirkkautta? Vai onko meidän sydämemme arjen elämässä paatunut niin, ettei se näe sitä, että Jeesus on meidän kanssamme kaikissa niissä hetkissä? Herra tahtoo parantaa meitä. Niin täällä apostolien tekojen 19. luvussa kerrotaan siitä, kuinka Paavali, kun hän oli Korintossa, no luen täältä Raamatun sanasta, mitä tapahtui. Apostolien teot 19 ja 1-9. Kun Apollos oli Korintossa, tuli Paavali kuljettuaan läpi ylämaakuntien Efesoon ja tapasi siellä muutamia opetuslapsia. Ja hän sanoi heille, saitteko pyhän hengen silloin, kun tulitte uskoon? Niin he sanoivat hänelle, emme ole edes kuulleet, että pyhää henkeä on olemassakaan. Ja hän sanoi heille, millä kasteella te sitten olette kastetut? He vastasivat, Johanneksen kasteella. Niin Paavali sanoi, Johannes kastoi parannuksen kasteella, kehoittaen kansaa uskomaan häneen, joka oli tuleva hänen jälkeensä, se on Jeesukseen. Sen kuultua he ottivat kasteen Herran Jeesuksen nimeen, ja kun Paavali pani kätensä heidän päälleen, tuli heidän päällensä pyhä henki, ja he puhuivat kielillä ja ennustivat. Heitä oli kaikkiaan noin 12 miestä. Ja hän meni synagogaan ja 3 kuukauden ajan hän puhui heidän kanssansa rohkeasti ja vakuuttavasti Jumalan valtakunnasta. Mutta kun muutamat paaduttivat itsensä, eivätkä uskoneet, vaan puhuivat pahaa Herran tiestä kansan edessä, niin hän meni pois heidän luotaan ja erotti opetuslapset heistä ja piti joka päivä keskusteluja tyrannuksen koulussa. Erikoinen hetki.
Jumala lähetti Paavalin tänne Efesoon ja tapasi uskovaisia, jotka eivät tienneet edes kuka pyhä henki on, saati, että olisivat saaneet pyhän hengen lahjan. Ja Paavali pani kätensä näiden päälle, niitä oli noin 12 ihmistä, pani kätensä heidän päälle ja he täyttyivät pyhällä hengellä. Ja tämä on muuten erikoinen luku, tämä apostolien teot 19, ihan tässä viikolla muuten tutkailin tätä lukua, että ei tässä Jumalan valtakunnassa ole kysymys ainakaan siitä, että onko meitä paljon, jotka uskomme Jeesukseen. Pääasia on se, että me olemme täyttyneet pyhällä hengellä ja haluamme vilpittömästi Herran edessä vaikuttaa. Jos ottaisimme tätä apostolien tekojen 19 lukua eteenpäin, niin me huomaamme tässä, että muutama jae näiden jälkeen Paavali oli kaiken kaikkiaan kolme kuukautta tässä heidän kanssaan, mutta näillä alueilla sen pari vuotta. Ja tiedättekö, mitä Raamattu sanoo? Koko sen ajan maailma sai kuulla evankeliumin. Uskotteko te, mitä Raamattu sanoo? Siis ootteko te pannut merkille, että siis näitähän oli ihan muutama kymmenen ihmistä, siis 12, noin 12. Ja ihan käsittämätön asia tapahtui näiden uskollisten kautta, jotka menivät siihen suuntaan, että he halusivat kasvaa hengen alueella ja tehdä evankeliumin työtä. Niin, täällä sanotaan näin, täällä apostolien teot 19, ja siitä, no ei olisi tarvinnut ottaa kuin seuraava jae 10. Niin täällä sanotaan näin, ja sitä kesti 2 vuotta niin, että kaikki Aasian asukkaat, sekä juutalaiset että kreikkalaiset, saivat kuulla Herran sanan. Siis Aasia, eikö ole pieni alue tuo Kiina ja Turkki ja kaikki tuo tuolla. Kaikki saivat kuulla Herran sanan, kun vähän niin kuin kipinä roihahti, voisi sanoa näin. Ja he lähtivät liikkeelle ja halusivat tehdä. Täällä sanotaan näin, kaikki Aasian asukkaat saivat kuulla Herran sanan. Ja vielä jae 11, Jumala teki voimallisia tekoja Paavalin kätten kautta. Näin Jumala voi viedä eteenpäin. Hän on suvereeni, hän on valtias. Ainoa, mitä meidän täytyy tehdä, on se, että me antaudumme Jumalalle. Haluamme muuttua mielen uudistuksen kautta ja antaa kipinöiden roihuta. Voisi sanoa, että siellä oli tämmöisiä muutama kymmen kipinää, jotka roihahti niin, että koko Aasia syttyi Herran tuleen. Täälläkin on ihan Herran näkökulmassa aivan valtava määrä ihmisiä yhden porin voittamiseen. Siis meitähän on kymmeniä täällä, eikä tämä nyt ole kuin 80 000 asukkaan kaupunki. Tämä nyt on siis ihan niin kuin joku ajattelee, että hulluksi toi on tullut tuolla. Mutta ei, kun minä uskon, mitä Raamattu sanoo yksinkertaisesti. Uskon siihen ihan lapsenmielisesti ja uskon siihen, että tässä on ihan tarpeeksi porukkaa. Siihen, että missä tahansa me olemme, niin siellä voi monin verroin enemmän kuin me osaamme ymmärtää tai ajatellakaan, niin tapahtua Herran tekoja. Kiitos Jumalalle. Tähän suuntaan, ajatelkaa, näiden ihan harvojen ihmisten kautta tapahtui aivan käsittämätön ihme, kun he halusivat olla tällaisia niin kuin tulen levittäjiä, kipinän levittäjiä. Ja sitten sanottiin tässä yhdessä lauseen lopuksi, muutamat paaduttivat itsensä ja puhuivat pahaa Herran tiestä. Heidän elämänsä meni maailmaa kohden, mukautumista kohden. Uskon, että Herra haluaa uudistaa meidän uskoamme. Kaikilla elämän alueilla.
Jeesus haluaa vaikuttaa uudistumista meidän avioliitoissamme, ystävyyssuhteissamme. Täällä Markus 10 ja 2-5 sanotaan näin. Ja fariseuksia tuli hänen, siis Jeesuksen tykö. Kiusaten häntä he kysyivät häneltä, oliko miehen lupa hyljätä vaimonsa. Hän vastasi ja sanoi heille, mitä Mooses on teille säätänyt. He sanoivat, Mooses salli kirjoittaa erokirjan ja hyljätä vaimon. Niin Jeesus sanoi heille, teidän sydämenne kovuuden tähden hän kirjoitti teille tämän säädöksen. Jumala ei halua, että meidän sydämemme olisi kovettunut. Sama sana toisin käännettynä paatunut avioliitossa, myöskin ystävyyssuhteissa, mutta kaikessa. Sydämen paatumus ei lähde todella niin kuin tällaisessa sormia napsauttamalla. Sydämen kovuus, vaikka avioliiton vaikeudet, ne lähtevät päivittäisten valintojen seurauksena menevät johonkin suuntaan. Jos päätetään käyttää aika aina johonkin muuhun kuin keskinäiseen yhteyteen, läsnäoloon, hyvien sanojen sanomiseen toiselle, niin näiden päivittäisten valintojen seurauksena jossain vaiheessa sydän alkaa paatumaan ja kovettumaan, niin että tämän päivän kauniiksi maalattu lause on se, että erosimme ystävinä. Mutta Jumala tahtoo kaikissa meidän elämämme tilanteissa. Tiedän, että tämä koko aihe on tosi vaikea aihe, mutta meidän ei tule kaihtaa puhua tästä, koska tämä aika, Raamattukin sanoo, että kun laittomuus pääsee valtaan, kylmenee useimpien rakkaus. Minä sen tähden haluan puhua ajoissa näistä asioista. Meidän sydämemme on alttiita vaikutukselle jatkuvasti ja jokaisena päivänä. Ja minä haluan taistella omassa sydämessäni, perheessä, seurakunnan kohdalla, että meidän sydämemme ei suhteessa Jumalaan, suhteessa puolisoon, suhteessa seurakuntalaisiinkaan, seurakunnassakin voi esiintyä sydämen kovuutta. Ei seurakunta ole mitenkään paikka, missä ei ihmissuhteista voisi näkyä sydämen kovuutta. Jumala tahtoo pehmittää meitä, rakkaudessaan hoitaa ja parantaa meitä, ettei meillä olisi, niin kuin Jeesus sanoi tuossa, hän sanoi, että etteivät kääntyisi ja etten minä heitä parantaisi. Jeesus tahtoo parantaa meitä. Jeesus tahtoo uudistaa meitä. Jeesus tahtoo antaa meille enemmän rakkautta Jumalaan, puolisoon, toinen toisiimme. Herra haluaa pehmittää. Ja että me todella eteenpäin, niin valvoisimme tällaisena aikana sitä, ettei meidän sydämemme olisi paatunut. Tai että se ei olisi menossa kovettumista ja sitten tämä asia paksuuntuminen. Siis kerros kerrokselta. Kesällä kun tulee alkaa soutukausi, niin ensimmäisen kerran soutaa, niin tulee rakot käteen.
No jos siihen lopettaa soutamisen, niin se on sitten sillä ohi, mutta jos koko kesän soutaa, niin sitten huomaa, että hetken päästä on kerrostumisia, on kovettumia, tulee tänne käsiin. Tai kuntosalilla käy ja ottaa ensimmäistä kertaa painot, niin siinäkin voi tulla näin. Mutta se on siis tällaisia kovettumia tulee, kun asioita tarpeeksi toistaa. Ja tällä tavalla. Niin sen tähden uskon näin, että Pyhä Henki haluaa meitä tänään lempeästi ja rakkaasti aivan kuin kysyä meillä, että mikä on sydämen tila. Ja nyt ei todella seurakunnassa se ei paljastu. Seurakunnassa meidän sydämemme on aina halleluja kukkuloille. Ja silloin kun Jumala pitää huolen meistä, niin silloinkin me vaan kiittelemme Herraa. Ei siinä tarvita minkäänlaista uskon rohkeutta eikä mitään uskon niin kuin elävyydestä silloin kun menee hyvin. Herra pitää huolen ja me saamme olla. Ei siinä tarvi minkäänlaista. Aina on kysymys siitä, mitä tapahtuu maanantaina. Jos maanantaina meidän sydämemme näkee Jeesuksen, että hän on meidän elämässämme läsnä, auttaa, pitää huolen, silloin meidän uskomme on sellaisessa tilassa, johon se on tarkoitettukin. Ja muistakaa, Raamattu sanoo, jos te tänä päivänä kuulette hänen äänensä, älkää paaduttako sydämiä. Nyt tänään täällä ei syyllistetä ketään mistään, vaan tänään Jumala haluaa, että siitä kohdasta, missä me olemme, me aloittaisimme suunnan oikeaa kohden. Kaikki asiat tapahtuu Jumalankin koulussa niin kuin pikkuhiljaa, päivittäisten valintojen, aivan kuin siinä, että mihin suuntaan mennään. Jos te tänä päivänä kuulette hänen äänensä, tänään meillä on armon päivä, tänään meillä on päivä, jolloin me saamme valita sen, että meidän sydämemme haluaa mennä mielen uudistuksen kautta tutkia, mikä on Jumalan tahto, mikä on Jumalan sanan mukaista, mihin Jeesus haluaa viedä, kuljettaa minua elämässäni. Meidän ei tarvitse, vihollinenhan katsoa aina menneisyyteen. On veljiemme syyttä ja syyttää, mitä menneisyydessä on tapahtunut. Ja ainahan se menneisyys siellä on. Mutta silloin, kun Jumala tulee Pyhän Henkensä kautta ja me kuulemme hänen äänestä, hänellä on viesti. Hän aina sanoo tänä päivänä ja hän antaa tulevaisuuden ja toivon. Nyt on kysymys siitä, mihinkä suuntaan meidän elämämme kulkee tästä eteenpäin. Ja jotenkin en nyt voi olla terottamatta tätä, että uskon elämän vaellus tapahtuu arjen salaisten hiljaisten päätösten vaikuttamana. Ja siellä Jumala hoitaa. Jumala haluaa uudistaa sitä, minkä vihollinen on tuhonnut. Hän haluaa tuhota, hän on tullut varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. Tuhoamaan ystävyyssuhteet, tuhoamaan avioliitot, tuhoamaan meidän uskon elämämme. Se on siis vihollisen taktiikka ja tarkoitus. Jeesus on taas tullut, että meillä olisi elämä ja yltäkylläisyys. Meidän sydämemme saisi muuttua ja uudistua Jeesuksen kaltaisuuteen päivä päivältä. Rukoillaan. Kiitos Jeesus siitä, että olemme tänään saaneet olla sinun sanasi edessä. Ja Jumalan sana on elävä ja voimallinen. Se on myöskin terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka. Ja se erottaa sielun ja hengen ja nivelet ja ytimet ja on sydämen ajatusten ja aivoitusten tuomitsija.
Kiitos Jeesus siitä, että sinä et tyydy tällaiseen pintauskonnollisuuteen, jossa meidän elämämme olisi aivan kuin, että pärjäämme kokouksissa ja sinun huolenpidossasi, vaan Herra, sinä tahdot, että me näkisimme sinut haastavien arjen elämän olosuhteiden aikana. Kiitos Jeesus siitä, että sinä tahdot meitä vahvistaa. Kiitos Herra siitä, että sinä tahdot meidän sydäntämme uudistaa. Sinä tahdot meidän sydäntämme, Jeesus, parantaa. Kaikkien sydäntä sinä tahdot, Herra, parantaa. Ihan sinne ytimiin ja pohjaan saakka. Herra, kiitos siitä, että Herra, me saamme kaikki päivittäisessä elämässämme, Herra, valita sen tien, mitä kohden sinä haluat meitä viedä. Mielen uudistuksen kautta pyydämme, minä ainakin haluan pyytää anteeksi Jeesus sitä, että monesti olen valinnut väärin. Minun sydämeni on ollut kova, taipumaton, kovettunutkin Herra. Kukaan meistä ei pääse Herra livahtamaan tästä, vaan Jeesus, sinä tahdot, että meidän koko seurakunta uudistuisimme, puhdistuisimme, pehmentyisimme. Vaeltaisimme totuudessa. Meillä olisi rakkaus totuuteen, ettemme valheen seurauksena, synnin pettämänä meidän sydämemme paatuisi, vaan voisi uudistua Jumalan mielen mukaisesti. Herra, kiitos, että teet työtäsi, Herra, meidän elämässä, meidän kaikissa meidän suhteissamme. Seurakunnassa, evankeliumin työssä, ettemme paaduta suhteessa pyhään henkeen sydäntämme, vaan voimme kurottua, että mihinkä sinä haluat johdattaa, koska näemme, että miten valtavasti työ meni eteenpäin ihan vain antautuneiden sydämien välityksellä, Herra. O Jeesus, kiitos, että sinun hyvää huolenpitoosi saamme. Tässä itsemme ja toinen toisemme. Kiitos siitä, Herra, vielä lopuksi, että saamme oikein uskoa kaikki kylmenneet sydämemme ja kaikki tekomme anteeksi annetuiksi. On tärkeää, että saamme kokea vapautuksen, koska sinä et, Herra, meitä niin kuin syyllistä, vaan sinä haluat tuoda meidät vapauteen. Totuus vapauttaa meidät. Kiitos, Herra, että tänä päivänä annat anteeksi, kun me haluamme nöyrällä sydämellä, vilpittömin mielin, Herra, sydämessämme tehdä parannusta, uudistusta sinun edessäsi, Herra. Kiitos, että sinä muokkaat meidän sydämiämme.